kuka toi kaunis koira on? Mistä hän ilmestyi? Mikä hänen roolinsa on tässä jännässä koiratarinassa? Olen prinssikoira! Olin äsken sattumaisin nenäkaktusvahingossa! Jaa, no eiks mun pitää tappaa sun? Sun? Jaa, mut kun legenda kertoo legendaarisesti sillai, että kaikki koiraprinssit pitää... Mun hiiripyöri Italiassaan pitää elää, että legenda jatkuisi sillai, ilman koiralegendaa, eikö legenda ei ole prinssikoiria, ja ilman prinssikoiria ei ole legendaa! Ei? Mikä voima? Ups. No mä en sitten kai sua tapaa, vaikka yritin tappaa sut, koska olet nenäkaktus. Lotsikes amazing! No ei sitten, kaksospiste. Mulla on muuten sulle tärkeä asia, koska kuit enkissä haluu tavata aavikko keisarin. Epin, no kerropa sitten. En voi, Final Fantasy Roo... En voi, Final Fantasy roolipelivertin keskeet katoamaan paikalta, jotta joudut seuraamaan. Roolipelilogiikka, keskustelu loppuu, hahmo katoaa instantuja ja joudun seuraamaan. Vittu XDDD, mihinköhän se meni? Ei oo mitään tietoa. Enpäs tiedä yhtään, olenko oikeassa suunnassa. Nassassa! Miks me edes tultiin takaisin tänne planeetalle, ei kun palatsiin? Kun eihän täällä oo mitään muuta kuin sun läski perseessä XD. Ja sun selvässä näillä videossa XD! Sassan. Perkele mun silmät on jo vitossa! Mut hei, missä kuningas on? Se ei ollut täällä aikaisemmin, ja täällä oli pelkkä kruunu. Nassas, Nissan tässä! Moi! Okei, ihanaa kun ihmiset vaan katoilevat ja ilmestyvät tyhjästä, eikä koko sarjassa ole yleisestikään yhtään mitään järkeä. Fuck the logic, get the plot! No niin, saatana kaksinkertainen, kvertanentaaninen atomipommi, saat luvan kuunnella mua ennen kuin kerrot seuraavaa tarinaa eteenpäin liikuttavan ohjeesi. No okei. Arvaas kun arvaan, kuinka arvaisit mitä arvaan, sun paska! Mua kauheesti sokkaava ohje eteenpäin tässä tarinassa on tämä. Mene eteenpäin! Älä ole kopipasta, vaan anna parempi ohje ja puhu suomea! Kuuntelin ohjeesi, kiinnitin syvään mielenkiintoa yksityiskohtiin! Näiden ohjeiden avulla voin turvassa sanoa sinulle ohjeeni! Mene eteenpäin! Oh my god! Jarlli! Huippusalainen koodapeliasiakirja kertoo minulle Twitterin kautta, että seuraavaksi on tulossa Bry Free Dogfield. Pikaisen googlauksen avulla löysinkin sopivan kuvan noista oravista. Mitä perkeleitä onkaan? Näyttää orava ja saukon sekasikieltä. Mitä mä teen täällä? No, ilman harjoitusta näinkin paskasti piirtävä henkilö osaa varmasti piirtää itseltään näyttävän maa-oravan. Ja kyllä, minä piirrän omat tarinani. Päivää, Hiraldok! Mitä vittua kuvani liikkuu? Epin! Kuka perkele sä muuten on? Oh, Bry Riedok! No way! Ja tässä on mun mutsi, faija ja mutsi. Tässä on mun Bry. Sovitaanko näin? Mä pistän sulle hatun! Ja kosketaan sitä! Herra tallikaiset näppisi, kuolevainen hippi! Okei. Voi ei! Satunainen musta reikä maassa! Parempi kiertää, kaksospiste.dd! Ei, Hiraldok! Sinun pitää mennä sen yli! Okei. Ja taas joku turha sivuhahmo, joka näkyy ruudessa. Max 3 sivua. Kukas perkele sä on? Olen legendaarinen Hunter! Olen legendaarinen! Kutsuma, legenda, kuka auttaa sinua? Jaahas. Tämä rotko on äärimmäisen syvä ja hengenvaarallinen. Vain minun hyppyvoimillani voit selvitä hengissä. Kiva tietää neljältä hamyöstä. Joo, tämä reikä on hyvin syvä ja tappava. Jos taastusi osuu siihen, kuolet heti. Pystyt pelastumaan vain, jos harjoittelet kanssani. 10 senttiä syvä kuin. You may even become as powerful as I am. Tämä rotko on tappanut monia. Se on aivan kävelytiellä, mistä monet kulkevat. Hiraudok, sinä pääset tästä ohi vaan hyppäämällä. Salaiset legendaariset hamsterivoimat voivat pelastaa sinut tästä tilanteesta. Hiraudok, sinä laitat vaiveviä kävelyä rohkeltasi. Entä jos mä kierrän kuitenkin? Ei, et pääse millään sen ohi. Näin sitten. Boing! No olipas aika antiklimaattisen helppoa, mutta power to go. Kiitos, Hiraudok! Se on legendaarinen legendaarisuutesi! Sai minun puuttumaan appelsiiniksi, XTTT! Jatko matkaasi kohti totuutta, kohti koiralelusi! Ai mitä? Se sun koiralelus! Ai niin! Joo, muuten ihan unohdin sen koiralelunkin kaksospiste. Not so fast, Hiraudok!
uusi hahmo, koska niitä ei ole ollut vielä tarpeeksi ja jokainen vastaan tuleva on... Mikäs siinä näkyy? Jokainen vastaan tuleva on entistäkin masentavampi. Olen pahiskoira numero 1. Herodok, sinun aikasi on tullut. No eipä siinä mitään, yleisen logiikan mukaan pääsen syystä eroon tekemällä näin. Kosketan hattuasi. Mitä vittua mies? Jumalauta, mikäs helvetin Dragon Ballsilta tästä nyt yhtäkkiä tuli? What did I do wrong? Mitä vit? Nyt jumalauta hiljaa, tajuatko kuka olen? Olen yksi 7 pahasta koirasta. Meidän tehtävämme on estää sinut. No mitä vittua, miksi? Naivi paska. Suomalaisissa ajoissa varmistamme maailman pimeyden. Sinä, valon katalyytti, olet ainoa, kuka voisi estää sen. Mutta minä, seika kuin meivakuona, tuhoan sinut. Edes legendaarinen miekkasi ei pysty tässä vaiheessa auttamaan sinua. Maailma täyttyy pimeydestä ja sinä olet osasyyllinen siihen. Tiedätkö miksi? Koska me veimme koira lelusi. Mitä? Saatana tuplaneekari, anna mun lelu takas. Homo! Luuletko tosissasi, että antaisin sen takaisin näin vain? En tietenkään, kunhan saamme murrettua pyhän sinetin. Mikä on pyhä sinetti? Legendaariset, naivin koiran vahtumat voimat tulevat olemaan meidän... Tulevat olemaan meidän. Et saa ikinä leluasi takaisin, kuin sillä edes olisi väliä, kun kerran kuolet tänne. Hirona, aikasi on tullut. Tämä päättyy tähän. En päästä sinua eteenpäin. Ota planeetan haltuuni ja yhdessä Jenovanka... Herodok, nyt kuolet! Tuo, hän siis, hänkö, vei koiralleluni! Anteeksi antamatonta! Isäni, anna minulle voimaa! Olen pahoillani, mutta minun täytyy tuhota hänet koiralleluni vuoksi! En ole koskaan enää edes sadattanut ketään, mutta tätä en voi antaa anteeksi! Täydellinen legenda! Hush! Haavatko tuo? Olen Herodok, ja minä tapan sinut! Mikä tämä voima on? En tiedä, mistä sait tuon voiman, mutta se on liian myöhäistä! Koko planeetta on jo kokonaan pimeyden peitossa. Mitä luulet tekeväsi muka? Siinä tapauksessa... Zetsu... Tenro... Fattuka! Noi saatana! Ei! Kuinka? Pierun voima! Ei Herodok! Eiku Herokuun! Ei sinun olisi pystyä tekemään tuota! Minä alan saman kirjoitusvirheitä, kun sinä olet niin legendaarinen saatana! Sinun legendaarinen legendatasosi ei ole lähelläkään jumaltasoa, mutta silti pilasit tarkkaan suunnitellun suunnitelmani. Nyt riittää. En pidättele voimiani enempää. Tuhoan sinut pala palalta! Hero God, sinä voit mut reilusti. Mutta älä huoli. Yksi meistä vielä tuhoaa sinut lopuksi. Meitä on vielä 6. Etkä pysty mitenkään pysäyttämään meitä kaikki. Joo, mutta älä unohda minua. Minä en koskaan tule olemaan pelkkä muisto. Nice logic! Oho, viivan paksuus muu vaihtu. Mystisesti jo. Katoa. Kuolen. Hyvästi, Herokaan. Koko tilanne sekoitti koko tarinani. Mitä teen seuraavaksi? Onko leluni muka pyhä tai jotain? Ja miksi? Ja mitä nuo koirat haluavat? Mun kurkku. Mä haluan mun kurkkua! Tuleeko minun taistumaan yhä uudelleen heitä vastaan? Onkohan mun ES-pyörä kotona? Mistäkään minä jääkaan? Snurp snurp, sanoo aurinko. Mikähän ton tyypin nimi olikaan? Sephiroth? Tais olla. Ja sitten find out next time on Dragon Ball Z! Sanoo aurinko. Voi ei, syvät haavani, jotka paransin vuotavat verta. Taidan P yörtyä. Oh no, Herodok, find it. Use next Pokemon. Yes, no. Ota sormi. Silmien aukeamisefekti. Herodok! Kuule, olemme olleet yhdessä pitkään, mutta minun täytyy lähteä. En voi pysyä täällä. Kohtaloni kutsuu minua koiraleluni. Pidä huolta lapsista, kun olen poissa, vaimo. Heistä kasvaa vielä suuria karhukoiria. Tai karhuja. Jääkää hyvästi lapseni. Kasvatte vielä suuriksi koiriksi. Sekä hevosiksi. Ja papuiksi. Eli koirat ovat koiria, ja legendat ovat legendaa. Legendojen aikaansaava legendavoimaa, eikö koiravoimaa, joka on vittu legendaarista. Koiralelu! All the bitches want my koiralelu! Pip siili, se hukku. Pees olen siili, mä jätän sut!